Mulla on tosi monta identiteettiä. Heti päällimmäiseksi tulee mieleen, että mä oon tytär, isosisko, tyttöystävä. Nykyään mä oon koiralle äiti, mä oon tubettaja. Mä koen olevani myös helsinkiläinen, koska mä oon syntynyt täällä ja jotenkin muutenkin kun oon asunut koko elämänsä täällä, niin mä en edes osaa kuvitella asuvani jossain muualla. Niin se on jotenkin, musta tuntuu tosi suuri osa mun identiteettiä. Saattaa olla myös se, että taustalla on se, että kun ei ole aikaisemmin kokenut, että olisi suomalainen eikä ole kokenut, että on ollut nepalilainen, niin sitten tämä helsinkiläisyys, siitä on tullut sellainen oma identiteetti. Mulla on tapana vertailla just mun vanhempien kotimaata Nepalia ja Suomea tosi usein. Ja ensimmäinen asia, mitä mulla tulee mieleen suomalaisuudesta, on tasa-arvoisuus. Ja se johtuu just siitä, kun mä aina vertailen Nepaliin asioita, koska siellä naisten ja tyttöjen asema ei ole niin hyvässä kunnossa, että se voisi mennä parempaa suuntaan, että siellä on tosi paljon kehitettävää. Ja jotenkin musta tuntuu, että täällä Suomessa tasa-arvoisuus on paljon paremmassa kunnossa. Toki täälläkin on kehitettävää. Se on kyllä upeaa, että täällä on nyt esimerkiksi naispääministeri, mutta silti musta tuntuu, että täällä on välillä sellaista naisvihaa. Ja se voisi olla sellainen seuraava asia, mitä Suomi voisi kehittää. Jotenkin musta tuntuu, että suomalaisuus on sitä, että on aito, rehellinen. Ja mun mielestä se on ihanaa, että me ollaan tällaisia. Mun vanhemmat on tosiaan Nepalista kotoisin. Ja mä oon syntynyt täällä, niin mulla on ollut pienenä tosi hankalaa tasapainottaa tällainen asia, että on kahdesta eri kulttuurista. Ja musta tuntuu, että pienempänä tietenkään tällaisia asioita ei tajua, silloin vaan elää ja leikkii. Mutta nyt jälkeenpäin on tajunnut sitä, että on ollut hankalaa, että on kahdesta eri kulttuurista. Tuntuu aina siltä, että olisi ollut ulkopuolinen kaikissa tilanteissa. Esim. Kun tammikuussa alkoi koulu, niin sitten ihmiset aina puhuu joulusta, mitä kaikkia lahjoja sai. Ja meidän koulussa silloin ei ollut niin paljon maahanmuuttajataustaisia. Ja mä olin mun luokalla ainoa, joka ei viettänyt joulua. Pienempänä luuli sitä, että jos on erilainen, niin sit se on huono juttu. Mutta nyt aikuisena on tajunnut sen, että erilaisuus on rikkautta ja musta on nykyään ihana kertoa kaikkia asioita niin kuin mun nepalaisesta kulttuurista. On ehkä nyt tajunnut sen, että tai siis just pienempänä niin tajunnut näitä asioita, mutta sitten teini-ikäisenä tuntui, että piti olla joko kokonaan suomalainen tai kokonaan nepalilainen. Jotenkin oli vaikea ymmärtää, että ei tarvi olla aina jotain tiettyä, vaan voi olla sellaista sekoitusta. Ja välillä mulla on sellaisia päiviä, että mä koen olevani erittäin sellainen suomalainen, mutta välillä on sellaisia päiviä, että kokee olevan enemmän nepalilainen. Ja se on ihan kiva, että on sellainen erilaista aina. Ja sitten oli tosi kiva, kun tuli muutamiakin sellaisia kommentteja sellaisilta henkilöiltä, joilla on ollut samanlainen tausta kuin mulla, että maahanmuuttajataustaisuus, niin jotenkin ne oli just sillä, että ne pystyy samaistumaan. Ja jotenkin pienempänä tuntui, tai nuorempana niin teini-ikäisenä tuntui, että kukaan ei pysty samaistumaan tähän tilanteeseen, mutta nykyään kun on some ja sit ihmiset jakaa tarinoita eteenpäin, niin on huomannut, että somen kautta on voinut samaistua asioihin, niin yksi asia, mihin voi samaistua, on just tällainen tausta.